Tässä meillä on Opel Adam, Opelin valmistama oikein käteen sopiva pikkuauto, ja tämä meidän oma Adam on väritykseltään James Blonde Beige, eli Opelin päässä on nämä Adamin värimallitkin nimetty pikkusen mielikuvituksekkaammin mitä perusmalleissa. Lisäksi autossa on white-paketti, mikä tarkoittaa valkoista kattoa, valkoisia peilejä, ja myös nämä keskikonsolin elementit on väriltään valkoisia. Ja autoa ajaessa niin ensimmäisenä kiinnittää huomioon siihen, että auto on selvästi tilavampi mitä ulkomitat antaa ymmärtää. Toisaalta taas pienille autoille ominaisesti, niin myös Adam menee mutkissa kuin mikroauto, ja kaikenlaisessa kaupunkipyörityksessä auto on kuin kotona.